247, Satakunnan turvapalvelut, kentällä ympäri vuorokauden. Mä työskentelen Harjavalla suurteollisuuspuistossa ja mä toimin vartijana, teen portilla ja aulahommia. Aulassa mun työkuvaani kuuluu vieraiden vastaanottamista, yleisesti henkilökunnan avustamista ja yleisesti päivittäisissä asioissa auttaminen. Mä oon ollut vuodesta 2022 asti Satakunnan turvapalveluilla töissä. Mä päädyin tänne työharjoittelun kautta oppisopimuksella. Eli tulin Vinnovalta täällä käymään ja sitten vähän tykästyin tähän touhuun ja paikkaan ja jäin tänne ja en tiedä koskaan poistumassa, että yhä täällä ollaan. Koska meillä on tosi hyvä ilmapiiri työntekijöiden kanssa. Eli mä tykkään itse omasta työyhteisöstäni ja kaikista niistä ihmisistä, jotka siihen kuuluu. Ei vitsi, mua jännittää. Hengitä. Anna mennä rennosti vaan. Joo. Hengitä.